Hyvää huomenta vaan kaikille. Hieman on flunssaa pukkoa. Ei pitäisi mennä treenaamaan, kun on kipeä. En myöskään kehota sitä kenellekään. Aika olko näin tyhmiä. Mutta mä perustelen se itselleni niin, että mulla on vain pikkusen yskä. Ja mä tunnustelen mun olotila, että mä voin tehdä hauistreenin. Vähän hauiksi, vähän olkapäin, vähän pohkeita. Ei tehdä takaukapäät tänään, eilen mä tein takaukapäät selän kanssa. Joten tosi kevyt jumppaa ja huomenna olisi lepopäivä. Tää on treenikierron viikatreeni, niin mä menen silti vähän salille kokeilemaan. Tosiaan pakkasin tuossa aamusmuutit mukaan. Meillä on nykyään taas aamurutiinit käynnistynyt. Eli 9:00 salille ja 9:45 alkaa treeni. Ehkä 45 minuuttia me viedään kahvia ja puhutaan paskaa. Mä tykkään nytten jostain syystä käyttää intrana Amino Wake Upia. Siinä on BCAA sekaisin ja sitten Cluster Carbs, niin se on tosi nopea ravinne. Pitää verensokerit yllä kuvan treenin ajan. Eli noi aamusmuuten hiilarit nostaa verensokerit ylös, herättää kropan. Ja sitten Cluster Carbsilla mä pidän sen huolen siitä, että verensokerit pysyy ylhäällä, treeni kulkee. Meillä on tällainen aamujumpparyhmä ja 9:00 täällä pitäisi olla. Kello on jo varttia yli. Mä laitankin kuvan tosta, että VTF. Missä ihmiset on? Ensimmäinen tekoselitys. Töissä kahvilla. Arton on matkalla, mutta kuvan perusteella sillä on 0 km/h ja käsijarru päällä. Ja sanota tulossa. En kauhean nopeasti näytä tulevan. Ja maailmanmestari on paskalla ja sanoi, että maailmanmestari pitää pari huilipäivää. Aha. Kauan tääkin kesti. Meillä on 2 päivää sitten me aloitettiin tää meidän aamuprojekti. Aamulla tulee tänne 9:00 juomaan kahvia ja 9:45 aloittaa treenaa. Feidaajat! Jumpat jumpattu. Nytten kaupan kautta kotiin syömään. Sitten mä meenkin soivalaukku. Kaupan kautta kotiin syömään ja sitten mä lähdenkin parturiin. Kaupassa selvitty. Nytten käyn erittäin pikaisesti sanomassa hei vaimolleni, joka omistaa Dogis. Koira trimmaa mun. Vaimoni trimmaa koiria työkseen. Hän on koiraparturi. Mennään katsoa mitä täällä tapahtuu. Nyt on koiraparturista selvitty ja nyt on aika mennä mun oikeeseen parturiin. Aluksi mä mennään parturiin ja sitten mä mennään kampaajalle. Et aluksi mä laitan mun parta ja mun hiukset kuntoon ja sitten mä mennään laittaa tää mun huumetukka kuntoon. Koska, no kuten näette, niin tää nyt ei ihan ok tällä hetkellä.
nyt on huumepaarta mintissä. Seuraavaksi mennään tekemään huumetukka sitten. Sitten, olisikin ruoka-aika, vaihteeksi taas kanaa riisiä. Ja sitten katsotaan mitä Petershokki on lähettänyt mulle. Shakeri, näitä on tarpeeksi. Sitten glutamiinia, se oli päässyt loppumaan. Tosiaan. Uutta kreatiinia, tää on kreablendi, eli tässä on monta eri kreatiinia yhdessä. Imeytyy vähän tehokkaammin ja nopeammin kuin kreatiinin monohydraatti. Sitten tietenkin lisäravinteiden lemppari, insuliinimimikoja Vortex. Tää on tosi kova. Eli mä itse suosittelen Vortexin käyttö sille, että jos on tietää miten insuliinituotanto toimii, ei ole ihminen ylipainoinen, vaan on suht tiukassa kunnossa jopa ehkä reverse-dietillä, niin sitten kun ottaa se reverselle vaikka Vortexin mukaan, heittää sinne sekaan sitten ennen treeniä, ottaa vähän osmoa tai sitten cluster carbsia, vähän suolaa, kreatiini, ehkä glutamiini, aminohapot ja sitten lähtee reenaamaan, niin pumppi on kova. Ja nyt ollaankin toimistolla, eli perusilta mulla menee siihen, että mä oon noin 9 asti illalla toimistolla. Tässä mä töitäni teen ja Arton tuli käymään täällä, koska mä tarvitsen ihmisen, joka painaa yhtä nappulaa. Ja mä ajattelin, että Arton selviää tästä tehtävästä. Eikä meidän pitää tehdä pieni fotoshootti tässä valkoisella taustalla. Uutta testoriginaalia tuli hyllyihin ja pitäisi tehdä tuotekuvat näistä. Joten me siirretään tuoli, toinen tuoli, mun valkotaulu vittuun. Ja me avataan tähän näin valokuvausstudio. Ja mä varmaankin toimin mallina ja Arton painaa kameralaukosinta. Mä oon jo paremman näköinen kuin sä. No en nyt sanois. No voi, ehkä sä voit olla jossain kuvissa mallia. Mutta tosiaan me oltaan Artonin kanssa kuvaile tässä. Ja sitten mä jatkan vielä hetken aikaa toimistohommia. Tän jälkeen mä menen kotiin lenkittää koirat ja viettää vaimon kanssa laatuaikaa. Tällainen on mun päivä tänään. Tää on aika perusarkea mulle käytössä, reenaamista, vähän somettamista ja toimistolla olemista. Kiitos kun katsoit taas videon alusta loppuun. Alhaalla on subscribe-kohta, paina sitä, tilaa mun kanavaa, tykkää videosta, peukuta ja me nähdään heti ensi kerralla.